puraan nämä lapaset tästä renkaasta. Voi. Joo, se on sunnuntai-aamu. Vahvin laji treeniä. Ei vedetä rekkaa, vedetään pelkkää rengasta. Taitaa olla vieläkin vähän pakkasta. Eli tämmönen miellyttävän raikas keli. – 15 metrin köysi. Ja sitten rengas. Niin tehdään semmonen ensiksi vedetään sitä sillä peruuttamalla tohon suuntaan. Ja sitten arm over armina niinku tuolta takaisinpäin. Se peruuttamalla vetäminen tohon suuntaan. Semmoista ei nyt ole missään tulevassa kisassa niinku lajina, mutta se on minusta hirveän hyvä etureisiliike. Tommonen pakittamistyylin vetoliike. Tää on vähän pitoa käsiin. On heittosäkki mukana. Ja kuula. Tähän alkuun ne toimii tän alustan painoina. Sitten katsotaan, jos vähän lopuksi vielä treenataan kuulan työntöä ja kevyesti heittosäkkiä. Tää on nyt toka treeni, kun mä teen tätä renkaanvetoa ja sitten otin viimeksi siihen tätä heittosäkkiä ja jotain vähän tosta rintalihaksen yläosa kiinnityskohta jotenkin otti osumaan. Tuolla solisluussa tuntuu tämmönen liike, että se meni sillain vahvasti. Pitäisi aina, kun tekee jotain uutta, en oo siis tommoista säkiheittoa koskaan tehnyt, niin pitäisi aina aloittaa ihan superkevyesti. Mutta enpä aloittanut, en mä tohon säkkiin ole muutenkaan laittanut vasta kuin joku ehkä 15-16 kiloa. Mut se oli silti liikaa.
Kysyisiköhän toi tossa. Mulla oli ajatuksena, että tähän kyllä saa niinku lisää painoa sitten sillä lailla, että laitetaan tuohon vaikka jonkun levyn päälle ja sitten siihen mulla on noita hiekkasäkkejä erilaisia tai eri kokoisia, niin niitä voisi siihen päälle ladata. Hirveä homma siinä raahata ne hiekkasäkit tänne urheilukentälle. On muutenkin vähän vaikea löytää aikaa näille treeneille, että suurin osa treeneistä on semmosia lyhkäisiä, mutta tää treeni, mistä tulee nämä renkaavedot ja tämmöiset nämä vahvilajit, niin tää väkisinkin niinku ottaa vähän enemmän aikaa. Niin pitää sitten vaan jotenkin koittaa sumplia. Ehtii tekee. Mut jos rekavedon SM on heinäkuun lopussa, niin en mä usko, että mä rupeen tässä hirveästi painoja lisäilee tai tehoja ottaa ennen kesäkuuta. Ja kesäkuussa ehkä sitten katsotaan. Nyt tää lähinnä totuttelee. Kädet tottuu tuohon köyteen ja itse vähän tottuu tuohon liikkeeseen. Tai muu kroppa tottuu tuohon liikkeeseen. Ja sitten tää tuntuu olevan ihan hyvää niinku kunnollekin tämä homma, että hirveä puuskutus, kun on saanut tän maaliin. On se aika raskas tässä loppuvaiheessa. Otetaan vähän tätä säkkiä tosta. Vaihdoin vähän kuvakulmaa, kun mä oon vasenkätinen, niin mä otan vähän noita kuulantyöntöjä tuohon. Se on eri asia, että sitten laitetaanko niitä tähän videolle, niin sit näkee sen työnnön tosta niinku paremmasta suunnasta. Että ihan lähinnä itseäni ajatellen. Kuulan työntöä on nyt viime syksystä säännöllisen epäsäännöllisesti. Talvella ei oikeastaan tullut treenattua, koska ei oikein ollut missään missä treenaa. Niin nyt taas kun on lumet sulanut, niin ottanut sitä ohjelmaa. Jossain kohtaa jopa vähän mietin, että kumpaan tässä nyt sitten panostaisi enemmän tuohon kuulantyöntöön vai
sit näihin vahvilajeihin, mutta toistaiseksi nyt on ehkä kuitenkin ykkösenä nämä vahvilajit, mutta ehkä tulevaisuudessa voi olla toi kuula vie voiton. Se on jotenkin kiehtovaa tehdä, tai yleisurheilu ylipäätään jotenkin kiinnostaa nyt. Sehän on semmoista niinku oikeata urheilua niin sanotusti. Tää säkkien heitto on tosiaan mulla ihan uusi homma. Ei ole aikaisemmin tullut. Hommasin tämmösen heittosäkin. Tän pitäisi, tai on mahiksi täyttää johonkin 30 kiloa asti, mutta mä laitoin sinne nyt ehkä joku 15-16 kiloa. Ja tosiaan viimeksi viikko sitten kun tätä tein, niin onnistuin vähän itseäni loukkaamaan, niin nyt mä teen tosiaan tätä tälleen ihan superkevyesti, että lähinnä vaan vähän liikerataa haen. Tässähän on niinku monta kuukautta aikaa sinne vahvin SMiin, niin tehdään sitten ne parhaat suoritukset mieluiten siellä kisassa. Kyllä se tästä tuntuu, että se tietyssä asennostossa aina vähän meinaa tuntuu tässä solisluvalla, mutta ei sitten tunnukaan. Mutta kyllä se tuntuu erilaiselta kuin tää vasen puoli. Tää oikein. En ole yhtään laskenut monta kertaa, mä oon tätä nyt heittänyt, mutta otetaan nyt pari vielä. Niin. Jossain vaiheessa kesällä pitää keksiä tähänkin joku, että miten tässä saisi sen korkeuden. Se taitaa olla 4 metriä, minkä yli pitäisi siellä kisoissa heittää. Niin pitää saada joku systeemi kehitettyä, että näkee vähän missä mennään. Mutta nyt eka vasta tehdään tämmöstä kevyttä jumppaa tän kanssa. Kyllä se ton renkaan kanssa oli ihan selkeästi raskaampi, kun tän laittoi tän säkin siihen etureunaan. Niin mä luulen, että siihen saa hyvin vastusta sillä, että varsinkin jos siihen renkaan etureunaan kasaa niitä painoja, niin sitten se vähän painaa sitä ja tekee siitä raskaamman. Painaa siis sitä etureunaa alas ja tekee sitten sillä lailla raskaamman. En yhtään katsonut, että mihin asti toi näkyy toi. No kyllähän se toi just näkyy noin mihin mä heitän. Itellä on ainakin haaste tämmönen, kun tekee uusia juttuja, niin sitä niinku automaattisesti haluaisi aina heti testaa, että mihin sitä niinku pystyy. Ja sit lähtee vetää ihan täysiä heti. Ja sit käy just tälleen, että ekan treenin jälkeen on paikat vähän väärällä lailla kipeä. Niin pitäisi vaan olla malttia. Luottaa tekemiseen eikä hakea semmoista niinku varmistusta itselleen siitä, että repii ja tempaa niinku treeneissä tarpeettoman kovaa.
Nää ei varmaan kyllä näy enää tälle kameralle.